Niva majailee 600 kilometrin päässä ja nyt pääsiäisen välipäivinä ajoin sitä ohi, niin kävin samalla katsomassa, että mitenkä se on talvehtinut. Ja testasin minun teoriaa, että löysikö vihdoin katsastusta jarruttaneen tyhjäkäyntivian. Mutta ennen kuin mennään sinne, niin kerrotaan pikaisesti, että mikä tämän Nivan tarina oikein on. 2024 sydäntalvella kävin Sodankylästä hakemassa tän yksilö. Hintatasolla jotain parin tonnin paikalla. Mulle iski jotkut offroad-psykoosit ja tällään pääskin sitten tosi edullisesti tutustumaan siihen maailmaan. Sen talven ja kevään ajelin Nivalla karvahattu päässä hymyssä suin, ja sit loppukevästä ennen kuin leima alkoi loppua, niin tein 500 kilometrin yhden miehen moottorimarssi ja vein kotikonnolla ajatuksena kunnostaa se siellä. Kesällä Niva saikin ruosteen poiston, uuden vaihelaatikon ja ylimaalauksen. Vilkut ja muut pikkujutut katsastusta varten tuli katsottua kans läpi, mutta yksi ongelma on varjostanut tätä projektia, ja se on toi moottori. Tähän on laitettu paljon uutta palikkaa edellisen omistajan toimesta, esimerkiksi kaasari on uusi, ja tässä on myös kädetön sytytys. Mutta tää ei käy tyhjäkäyntiä kuin vaan ryyppy päällä. No, kesä kerkesi kääntymään syksy talve, enkä ehtinyt tähän perehtymään. Nyt vihdoin luulen keksinyt, mikä tuossa tyhjäkäynnissä mättää, ja se on niin hiton naurettava juttu, että onko vika oikeasti koko ajan ollut siinä. No, siitä otetaan seuraavaksi selvää. 70-10 kaasuttimet. Tämä kaasutin on tarkoitettu jälkiasennettavaksi 2106-sarjan kaasuttimilla oleviin 1500-1600 kuutiosenttimetrin moottoreihin. Moottoreiden virran jakajassa ei ole alipainesäädintä eikä kaasuttimissa ole alipaine-ulosottoa virran jakajaa varten. Kaasuttimessa on joutokäyntipolttoainesuuttimen sulkeva magneettiventtiili. Joutokäyntipolttoainesuuttimen sulkeva magneettiventtiili. Voi jumala, jos vika ollut koko ajan tässä. Ei kun peiti auki ja sitten laitetaan johdin tuohon venttiiliin ja käytetään sitä sitten jännitteessä eli akun plusnalassa. Täällä nyt on johto paikallaan. Ja kuuntele. Naks, naks. Piuha kiinni ja startat. Tätä ei ole talven jälkeen starttailtu, niin saattaa vähän starttua. Ryyppy päälle. Ei sano mitään. Lähtihän se lopulta ja sitten vaan käytetään tää lämpimäksi, niin nähdään tuomio, että pysyykö ilma ryyppyä tyhjäkäynnillä. Kokeillaan vähentää ryyppyä, että joko se pysyisi käynnissä. Ei ole kyllä vielä pitkään käynyt tyhjäkäyntiin. Ui, ei vielä. Mennä sammua jo. No annetahan se vielä käydä tyhjäkäyntiä rauhassa.
ei oo ryyppy päällä ollenkaan. Oikein. Tyhjäkäynti on 1,5 tonnia, ehkä vähän turhan paljon, mutta pysyy ainakin käynnissä. Vähän pätskää. Katsotaan, kun ottaa sen johon pois siitä, että mitä se sitten tykkää tyhjäkäyntissä. Eli tässä on nyt se solenoidin johto. Heti loppu tyhjäkäynti, että tää se oli se vika. Tälle pitää nyt vaan löytää joku, mihin tulee niinku startissa sitten jännite ja missä se poistuu sitten kun sammuttaa. Ei kun uudelleen käytti. Nythän se käy nätisti. Hittalainen koko ajan ollut oikeesti näin pieni vika. Ja nyt näin hyvin käynti ja käy näin hyvin. Ai että. Tuli kyllä hirveä kuumotus päästä tekemään niin vaan eteenpäin. Kyllä se seuraavalla kerralla saadaan jo kassituskunta. Tuo tuosta apparin puolelta katsomaan tuota vaihekeppua. Tää on tämmönen hirveä niinku... Joo, on tää vähän rikki, mutta eikö tätä voisi oikeesti laittaa suoraan tähän akselin kiinni? Kun jos katsoo näitä vaihteita, nää niinku menis niin kuin kassakone tällaista. Mut sit kun se joutuu joku tämmösen väliä hemmetin kepin laittamaan, niin... Ja sit jos tätä akseli kun painaa, niin sehän on se pakki täällä. Miksi sitä ei voi suoraan laittaa sinne? Ihan hyvin varmaan voi. Että pitäisikö siihen keksiä joku oma juttu vai ostaa sitten valmiin. Ja tää ottaa vähän kiinni tää muovi, että tää pitää saada paremmin. Onko tää aukko olevina liian pieni? Mut vakio kokonahan se. Nyt on tyhjäkäynti jo 2 tonnia, mutta ei mitään, kierroslukumittari lopetti toimitus. Se on aina kun yhden vian saa korjattua, niin toinen tulee tilalle. Välttä lähtenyt saraan noin. Ja niin vähän sai sitten viime näkemään niin vähän osia. Tähän on ainakin venttiili. Kanteen on toi tiiviste. Sitten mikäli täällä. Ai niin, me ostin uuden polttoainepumpun. No, vika ei ollut nyt siinä, mutta saapihan se vaihtaa, jos haluaa. Varmuutta siihenkin. Sitten uusi valokatkaisija tuonne sisäpuolelle, kun tuntuu, että sammuttaa noita valoja, niin siinä on ehkä kontaktihäröä. Sitten tuli polttoaineletkua. Täällä oli tosiaan näitä polttoainesuodattimia, ties miten monta. Sitten kauhea nippu tässä on tähän pissapojan säiliöön letkua. Tai tää on ainakin pissapojan säiliön tää letku, ja tää on sitten tuohon jarrunestesäiliöön, kun se hukkaa jarrunestettä. Tietysti nämä suuttimet näihin pissapoikkiin. Eipä muuta, siinähän sitä jo onkin. Mutta ei näitä olisi tarvittu, kun vika olikin tuossa. Mutta seuraavalla kerralla annetaan Nivalle vähän huoltoa. Ai, käypi niin nätisti.
No nyt se taas toimii. No niin, pienestä se on kiinni nivan katsastaminenkin ja kuntoon saaminen. Laitetaan seuraavalla kerralla sitten noin, kun on enemmän aikaa, niin venää kopan tiivisteen ja noin pikkujutut vielä ja käydään kokeilemassa katsastaa sitten. Mutta hemmetin hyvä juttu toi kaasari homma, että se olikin noin pienestä kiinni. Kyllähän sitä nyt kerittiinkin jo vähän selvitellä ja purkkaa. Mutta nyt ei ole ikävä kyllä aikaa tehdä näitä. Tuli kyllä nivaa kuume, pakko päästä tekemään nivalla vähän reissua, kunhan saa sen ensin katsastettua. Ei mitään, jäähän linjoille, nähdään seuraavassa jaksossa. Moro! Lämmitintä ei tarvita.